Hyvät kuulijat ja katselijat, muutama sana pakolaisista, köyhyydestä ja niin sanotusta työvoimapulasta. Tämä tilanne, kun nyt on kova parku siitä, että on työvoimapulaa, ja niin poispäin. Niin yksinkertaisesti suomalaisille pitäisi antaa uusi henkilötunnus ja ulkomaalaistatuus. Ja tämä poistaisi niin kuin tämän köyhyyden. Vuosikymmeniä Suomessa jatkuvan köyhyyden, koska heillä voitaisiin antaa avustuksia eri käytävän kautta niin sanotusta ohituskaistasta. Ja määrä, kuinka paljon suomalaisia julistettaisiin ulkomaalaisiksi, niin voisi olla siinä vaikka 100 000. Siinä ei tosiaan, se on vain murto-osa siitä, mitä on köyhien lukumäärä, mutta näille annettaisiin siis pakolaisuusstatuus ja sen mukaiset edut. Ja sitten uusi henkilötunnus, ja jos siellä on pitkäaikaistyöttömiä näitä, niin niille sitten 10 vuotta nuorempi syntymäaikaan, niin silloin työnantajatkin voivat heitä töihin ottaa. Siis tämä työnantajan asennehan on erittäin kielteinen, kun ikä menee yli 40, niin se on erittäin kielteinen. Mutta tällaisella uudella henkkareella tämä ongelma voisi vähän ratketa. Ja suomalainen pääsisi pois köyhyydestä ja sitten ei tänne tarvitsisi tuoda vierasta kulttuureista väkeä, kun väki olisi jo ennestään niin kuin tuttua ja sopeutuisi Suomen olosuhteisiin, ei muuta.